Muistatko vielä herkkuruuan nimeltä Fish and Chips? Siihen kun saa kaveriksi sitruuna-aiolin, se ei muuta tarvii. Ota ohjeet talteen, raaka-aineet löytyy kuvatekstistä. Aloitetaan perunoista, kuori ja leikkaa ne tikuiksi. Sitten aiolin kimppuun. Sekoita majoneesiin valkosipuli, sitruunamehu ja sen kuori sekä muut mausteet. Esipaista perunat ja anna levätä hetki. Tässä välissä kerkeät vaikka tanssia. Frittitaikinaan sekoitetaan jauhot, leivinjauhe, suola ja mausteet. Lopuksi lisätään olut ja kivennäisvesi ja sekoitetaan kevyesti. Sitten itse pää, eli kuha. Kuivaa fileet ja mausta suolalla. Pyöräytä jauhoissa ja kasta taikinaan. Paista 5 minuuttia, kunnes pinta on kullanruskea ja rapea. Frittaa vielä perunat rapeiksi ja ai että, tämä maistuu sulle, mulle ja naapurille. Fish and Chips herkkupäivää juhlitaan 6.6. Älä unohda. Kalan neuvos. Tuore kala kuuluu kaikille.